Jaha. Siellä on taas joku sanonut moraasta. Nyt on perjantai. Perjantai-yötä lauantain puolellahan tuo on jo. On, ei ole tullut tässä tehtyä nyt videota parin kolmeen päivään. Siinä on tullut reenottua tuossa kuin elukka ja kahta kolmeen reeniäkin päivä ja näin. Ja tuota. Ja. No tuosko siellä joku saatanan piippaa atomella? Siellähän on kesabootta nyt Islannissa. Kello tuli tuossa tosiaan hankittua. Tämmönen ihan poliisin kello. Se on pillupoliisin kello. Tuommoinen pillupoliisin kello. Siinä on kaikki peruspäivät ja maailmanajat ja mitä lie kaikkea pituun toimintoja on. Sekuntihommat ja minä otin nyt tämmösen kellon, missä on tämmönen kumimainen tämä kumi. Tämä ei ole semmoista kumia, vaan mitä vittua liet tämä ranneke, niin tota se on mukavampi pitää kääsäkin, kun voi olla lenkilläkin ja tulla kääsä, ja se voi aikoja tuommoisia katsella, että mulla on kaksi kelloa metallirannekkeella, niin joten niin minä vaan tykkään enemmän nyt tästä kumia. Tämä on joten, niin tämä on miellyttävämpi tämä kumi tämmönen. Ja tästä voi sitten niin sitten tässä on tuo pilluhälytin sensori, se ilmoittaa kilometrin säteellä, jos sattuu märkä pimpero olemaan, niin antaa heti hälytyksen ja sijainnin ja tämmöisen, että siinä saa pimpsalorat olla tarkkana, että ja tietenkin potun tarkka hajuantura, niin minun hajuantura, niin sehän ottaa ihan 200-300 metrin säteellä, niin minä haistan märään pimperoon, että testattapa. Joo, nyt ei oo. Tuossa Pemaarissa taisi olla takapenkillä ja märkä pillu. Vähän ihan semmonen pikkuhaju tuli tuosta. Tiiä sitten. Mutta ehkä tässä niin jatkellaan huomenna lisää. Vittu, minä olen ninja, saatana. Vittu, minä olen yön ninja. Vittu, nyt tuli turpaan. Joo, onpa nätti ilma. Laavantaa päivä ja ilma on kuin morsia. Bruunon kanssa tässä pikku kävelyt otetaan ja tuota sitten pitää käydä tuossa sitten vähän käveleksimässä ja tuota käydä siinä kentällä testaamassa sitä frisbeetä, minkä minä sain lahjoituksena ja tuota näin pois pää. Nyt on monen päivä vittu hyvää ilma. Vettä on tullut kuin Esterin persistä, saatana. Yksi päivä oltiin tuossa Kirpparikallen kanssa käytiin juoksemassa, niin vittu räntee sato, saatana. On tämä kyllä kesää tuossa kerran. Nyt se pitäisi kyllä ruveta lämpiämmä, että eikä tuo ensi viikolle 27-30 on lähes luvan. Onko Bruunon turkki harjattu? Onko? Bruunon turkki on harjattu, niin tyttökoirat kahtoo nyt, että onpa sulla hieno turkki kiiltä ja saat sitten tyttöpimperoa. Tyttökoirapimperoa. Bruuno, elää minkä takia sun pitää vettä koko ajan? Tästä on keskusteltu niin monesti, niin elää vejää hyvä ihminen. Eiku koira. Koirahan sinä olet. Joo, kävele on liikenteessä. Emäntä otti minun pyöreen lainaan, niin tota minä en muista kyllä, että muistinko minä sanoa, että sinä ei jarrut ole kunnolla stuntpaakissa, niin no kyllä se huomasi sitten varmaan.
jossain alamäessä, että ne ihan toimii ihan niin kuin pitäisi, mutta ei se haettu. Tämmösen lähetti mulle kanssa joku, tämä, joku semmonen kirje aikasi ja tämmönen juttu. En minä tiedä. Tämä lähettäjä ei sitten halunnut, että minä luen sitä kirjettä. Jostain syystä. Sitten on tullut toinen kirje. Tämä ilmeisesti suaplukke. Tunnen tarraan tuolla ja mikäs vittu se tämä? Mikä se? Mikä tämä on? Joku tommonen vitun leika, mikä tämä on? No en minä tiedä, se on joku tuommo. Hei pottukoira, oot hyvä vloga ja nauratat hyvin toisin. Sait tosta tarran, niin laitatko tarroja tulemaan? Tee Elias. Elikkä minä sain tarran, niin minun pitää laittaa sitten tarroja tulemaan. Katsotaan, on teillä, no on teillä kirjekuori laitettu. Tällä, jos tulee nyt kirjekuori, että siinä on postimerkki ja osoiten valaaminen, niin tota... Tässä kun on tällä lähettänyt joku, että se on kirjekuorella laittanut mulle, missä on sitten... postimerkkiä osoite valaaminen, niin tota... Sinne tuikkastan tarra ja sitten menemme, että... Tota, mutta omasta pussistahan minä en niinku... kellekään ruppe lähettelemään. Mutta sillä minä en niinku lähetä, niinku jotkut laittaa mulle vaan viesti, että laitapa tarroja tulemaan, niin... Ei minä omasta pussista ruppe maksamaan niitä, että se... Kirjekuori maksaa, postimerkki maksaa, ei minä niitä sanoille tuota yksittäiselle ihmiselle, niin ruppen lähettelemään, että vittu, minähän olisin vittu vararikonsa saatu. Kaikki asia ja nämä on niin monen kertaa jo selitetty, mutta silti ne pitää aina uudestaan selittää, että mitenkä se mennä. Ja siksi minä en vastokka, minä en yleensä vastaa semmoisiin kysymyksiin erikseen, mitkä minä olen vittu videolla sanonut. Mulle tullut viestiä niin paljon samoista asioista, mitkä sä videolla sanot 1100 kertaa, niin ei kun ne vittu, ne on pakko kysyä uudestaan sitten. Niin en minä semmosiin vastata, että tota, ne mitä videolla sanotta, niin vittu niihin erikseen vastaista tulee ja sillä sivuun. Jos on niin yksinkertaista porukkata perkele, niin se ei ole minun ongelma. On nyt paljon viestiä sitten erikseen, että no minkä takia ei videoja tule joka päivä. No, sitä videota tullut on vittu silloin, kun minä tien sitä. Minä en ole mikään velvollinen tekemään sinne joka päivä niitä videoita. Saatana. Jos ei tule joka päivä videota, niin sitä ei tule. Se on siksi, koska minä en ole tehnyt niitä. Ei vittu. Kyllä minua välillä naarattaa tämä YouTube-touhu. Ei helvetti. Siksi minä olen niin naisia kehotan niin pesemään nyt persereijän saippualla. Mansikkasaippualla tai ihan millä hajusaippu, semmoisella missä on semmoinen kiva haju. Nyt jos ajatellaan näitä takkapännuolloa pillua, sitä ihanaa nypykkätä ruppee siitä takkapään nuolemaan. Takkapää on minusta mukavin nuole, kun se näkyy, kun se on niin kaunis se pillu takkapään kahto ja siinä niinku himoa herrejä. Niin, tuota, sitten kun takkapään nuolla on nyt pillua näin, niin se on yllättävän lähellä se nokka sitä persereikkiä. Se nokka vilikkaa aika lähellä sitä persettä, että tuota, jos se on puhas ja tuota, saippualle haessa ja mansikka saippualle tai tämmöiselle semmoinen kiva tuoksu, niin siellä ei silloin haetta vaikka se nokka osuisikin sinne persereikkä. Että, ja jopa vuop sitten niin siinä nuollo niin vuoron perä, niin, ja siinä vuop niin sitten vuop jopa sillä tehdä pitkiä katsotaan vetoja, niin vuop ihan sinne persereikkä asti niin vettä sillä kielellä. Ihan koko aluetta, nää välillä persereikkiä, välillä pillu. Hei vittu!
vittu. Niin peske perkele se perse sillä saippualassa. Yksi ihminen on tässä maailmassa, joka on ihan vitun seksikäs. Ai, kun miettii edes. Ai. Se voi olla ehkä juuri sinä. Enempää emme voi paljastaa tässä jaksossa. Tulevaisuus näyttää, mitä tapahtuu. Laamantaa illa iltalenkillä. Huomenna on sitten sunnuntai. Huomenna voisi ottaa taas sitten taas mäkijuoksua. Kerran viikossa sen mäkijuoksu otan. Mäkijuoksu ja... Joo. Nyt otetaan sitten vielä tänne niin luistelun pieleen niin metässä maastossa juoksua saavien kanssa. Tämä on kanssa tehokasta, tuommoista pehmeitä samman alusta, mutta vähän upottavata pehmeässä alustassa tiellä juosta maastossa. Joo, nyt on lenkit tehty ja otetaan vielä tähän tämmönen loppupuheenvuoro. Loppupuhe ja tämmöset ja jokuhan mulla sanoi, että haet tuohon Big Proteiniin, niin vittu voi sanoa, että en tosiaankaan hae. Se on nimittäin vittu paski ohjelma, mitä tässä maan päällä on. Big Protein. Mulla on ensinnäkin mulla ei hermo kestä sitä touhua siellä. Sinne jäänyt sitten niin tosiaan, kukaan ei ole tosi pitu häättö. Ja sitten sitten porukalla itkettää, kun joku lähtee. Hekki, niin kun siellä Big Brother tuo jotta juomisia, yllätys on siellä pihalla, niin kaikki sitten vittu kirkku. Jee, vittu, jee, juomisia on tullut, jee. Siinäkin ruppas vitutus käydä nousemaan ihan vituusti. Siinä joutuis sanomaan, että ja nyt vittu päät kiinni ja persit paljas. Jätkät voipi mennä tuonne vitun päiväkirjahuoneeseen leikkimään leikolla, saatana. Pitäisikö meidän tähän iltaan vielä olut juua? Juuanpas olut. Aa, olipa hyvää olutta. 5/5. Ciao!